yllätystudioon saapunut tainyrkkeilyoppin Espoon tainyrkkeilyklubille tänne Kauklahteen. Christopher Björkskog, seuran päävalmentaja ja itsekin erittäin meritoitunut ottelija, niin on päättänyt näyttää meille vähän tainyrkkeilysaloja. Ja sä itse valitsit tekniikaksi kyynärpää. Kyllä. Ja tainyrkkeilyt on tunnettu monesta muustakin kuin pelkistä kovista lyönneistä ja kovista potkuista. Ennen kaikkea kyynärpäät ja polvet on tainyrkkeilyn tärkein ja arvostetuin asia ainakin tuomaripapereilla. Niin mitä se ero tainyrkkeily kyynärpäät vaikka jostain karatesta tai jostain muusta? Onko se jotain perusjuttuja? No kyllä kyynärpää sattuu, kun se osuu. Ja sitten mikä on niinku tunnettu, että tulee niinku viiltoja, mikä on hyvä tai huono asia, sit riippuu, että oot se vastaanottava tai lyöjä siinä tapauksessa, mutta et se on aika niinku raaka tekniikka, jos miettii. Et Ruotsissa oli silloin, kun itse aloitin ottelemisen, niin silloin Ruotsissa ei saanut tai nyrkkeilyssä lyödä kyynärpäitä, että se oli jotenkin lain vastaista. Samahan päti ammattilaisvapaattelu, että pitää poikkeussäännöt, että tuokseen sai tulla. Niin, että se on niinku aika raaka, mikä tekee siitä sit omasta mielestä niinku siistiä. Harvemminhan kyynärpääiskut on semmoisia, mistä toisaalta lähtee taju. Sä sanoit, että tekee viiltää haavoja ja se vuotava veri näyttää pahalle, mutta harvoinhan myöskään ne vammat on hirveän vaarallisia. Ne on tikit päällä ja sitten ei ole mitään, että ehkä se lyönti leukaan voi olla lopulta paljon vaarallisempaa. Joo, ja sitten se näyttää niinku pahalta, mutta sitten jos kun on tullut vekkejä, niin et sä et edes taju siinä matsissa, että on vekki. Että kutittaa vähän ja sitten näkee verta. Just näin. Suomessa koitellaan amatöörivapauttelua, niin silloinhan käytetään kyynärpää suojia ja silloinhan se on aika paljon turvallisempaa, aika harvoja nähdä amatöörit, että ei ole mitään vekkejä. Ja kun on kypärät, niin vielä harvemmin. Et tavallaan kun sä puhut siitä raakuudesta, niin se on sitten koitellaan A-säännöillä tai ammattilaissäännöillä. Niin, ammattilaissäännöillä. Niin. Jos sä ajattelet, että mistä nämä kyynärpään tekniikat, totta kai me kaikki opitaan joka paikasta jotakin, mutta mistä sä oot kattonut kaikista eniten tai selkeiten vaikka neuvoita? Kuka sulla on opettanut näitä kyynärpääiskuja? Mistä sulla on herännyt se mielenkiinto, että hei, tää on kova juttu? Taikuista. Kyllä kun siellä treenasi. Sitten kun siellä treeneissä nekin käytti kyynärpään lyöntejä, mikä oli silleen, että täällä se on aina sellainen, että ei sitä tehdä, koska ehkä pädeisiin. Niin, pädeihin tehdään, mutta sitten sparreissa ei. Mutta siellä klintsissä käytetään, mutta sekin on, kun ne on niin hyviä ja osaa kontrolloida, niin ne lyö sen silleen, että se liukuu. Niin. Mutta sitten, että sä osaat sen, niin se vaatii aika paljon niinku taitoa. Että sitten et peruskurssin jälkeen lähdetään lyömään kyynärpäätekniikoita täällä, niin sitten on vekkejä täällä kanssa. Niin, mutta sieltä tuli, kun mua osuttiin paljon, niin sitten siinä alkoi tajua, että mitä pitää tehdä, että sen osuu. Joo. Tai mitä pitää tehdä, että suhun ei osu. Niin. Mutta mun mielestä siellä oppi hyvin sen, että kun mua lyötiin, mua saatiin tehtyä, niin sitten siinä oppi itse kanssa, kun alkoi sitten miettiä treenien jälkeen, että nyt hei, toi osuu koko ajan tolleen, miten se tekee sen. Mm. Ja sitten itse lähti niin jalostamaan niitä juttuja. Mä oon miettinyt monesti itse tietenkin, kun on opettanut kyynärpäälyöntä ja itse harjoitellut niitä, niin varmaan yksi semmoinen kardinaalimoka mun mielestä on, että yritetään lyödä liian lujaa. Joo, ei se se kovaa, ei. Niin, sitten toinen näkee, kun sä lataat jousi pystyyn, niin sieltä se on tulossa. Että se nopeus on kyllä kyynärpäässä, niin. Mikä sama varmaan niin kuin lyönneissä kanssa, että sitten että sä haet sitä heijariin, niin ei ne osu sitten niin hyvin, että se on se nopeus kyllä, niin kuin ja sille, että se lähtee elettömästi. Jep. Ja kyynärpäähän ei vaadi loppujen lopuksi ihan hirveästi tilaa, että se mahtuu mihinkään. Siinä ei ole hanskaa niin sanotusti kyllä, tiellä. Kyllä. Sulla on joku tekniikka, mitä sä haluaisit mulle opettaa? Kyllä. No miten me tehdään? No me tehdään silleen, että klintsissä tää on itse asiassa, mä tyrmäsin Thaimaassa tällä tekniikalla, niin mä ajattelin, että älä mua tyrmää, kun me pitää tehdä vähän haastaa. Me ei olla Thaimaassa. Niin. Elikkä aletaanko tekemään se vaan tästä? Joo. Elikkä lähdetään klintsistä niin, että tämähän on niinku kans vaparissa. Mä ajattelin, että tämäkin vapari toimii ihan hyvin. Että me ollaan klintsissä niinku näin. Tää on se perusasento. Mm. Niin idea on nyt, että mä saan tämän ulkokyynärpään osuttua. Ja miten sen saa on, että mä saan tämän käden. Tämä riittää siihen, että mä saan sun lyötyä läpi. Joo. Ja mikä tekee siitä helpon, on se, että mulla on mun käsi sun niskassa. Niin mä tähtään sen kyynärpään omaa käteen. Eli sä olis niinku lyömässä. Mitä? Että sä olis niinku lyömässä näin. Niin. Ja sit vahingossa sun pää on sen välissä niinku kätevästi. Eli jos me ollaan täällä, se voi niinku avaa kans vähän, että tekee niinku polvilla, koska silloin sun heikkenee tää käsi. Et nyt jos mä oon tässä vaan, niin sit se ottaa voi olla aika vahva. Joo. Mut sit jos mä avaan sen muutamilla polvilla. Pap, niin sitten tämä helposti saa. Ja tämä riittää. Pam, pam. Eli
sit monet ehkä tekee, että yrittää niinku yliajatella tämän vedon niin tänne. Tää on turha. Se riittää, että mä katkaisen sen niinku jännitteen sun kädessä. Tälleen. Niin sit saa sen tehty. Elikkä tää on mun mielestä aika yksinkertainen ja helppo tekniikka. Elikkä tää on kumminkin se perus lintsiasento, että me ollaan näin. Ja tämähän on, nythän me ollaan 50-50. Molemmat on tasa-arvoisessa tilanteessa. Kyllä. Molemmat on yhtä hyvin, että yksi käsi hallitsee päätä ja toinen sitten jääpää tässä suojelmassa. Joo. Elikkä tästä nimenomaan, että tää on niinku tilanne, missä molemmat on niinku, voi tehdä. Niin sit tästä mä lähden nostamaan jonkun polven. Ja nyt sä teit ton polven, mä ihan huomasin, että sä ajoitit sen polven laskuun, niin sä ajoitit tänne, tavallaan se kevon paino vähän tulee. Joo, eli tää polve ei tarvitse olla kova, mutta se pehmentää sun kättä, no. Sitä jännitettä tässä kädessä. Eli wop, sit kun tää menee, niin sit sen saa osuttua. Joo. Ja sit kun mun mielestä kyynärpäät, kun se on helppo, että just jos tää käsi ei ole tässä, niin se menee ohi. Jep. Koska on vaikea tähtää, se on tosi lyhyt tekniikka. Niin se on tosi vaikea tähtää sitä tekniikkaa niin oikein. Varmaan jos et pidä musta kiinni, mä voin reagoida säikähtämällä ja peruuttamalla. Niin sit tää, ja sit sen saa vielä niin kuin voi vetää se vähän niin kuin tällä vastaan kanssa. Niin sit saa sen vastapalloefektiin kiinni. Niin tää on ollut itsellä tosi niin kuin toimiva tekniikka. Ja se on tosi tärkeet, että sen niin kuin alustaa muutamilla polvilla. Mm. Et se, että jos se ekas eräs mennään klintsiin, niin molemmat ja niin ei se toimi. Joo. Mut sit toisessa eräs, kolmannessa eräs, kun alkaa väsyä, niin sit se alkaa toimimaan. Ja niitä, kun ekossa eräsyys hakee niitä polvia sisään, niin sitten sunkin pitää alkaa varoa niitä polvia. Kyllä. Ja sitten jossain vaiheessa saat sen sisään helposti. Ja sua ei selkeästikään haittaa se, että mun käsi jää siihen, kunhan se ei ole vaan suorana. Joo. Ja estä sitä, kun sua tulemasta. Joo, ja sitten nyt jos mä vedän sen suoraan ilman tätä vetoa, niin saat sen kiinni. Mutta sitten, että mä saan sen pienen, niin kuin vaan tää riittää. Että se vähän niin kuin pam, pam, niin sitten se osuu. Että se on tosi tärkeä se, ja sitten että se tulee yhteen. Niin kuin tämä ja tämä, se on yksi liike, että se ei ole yksi, kaksi. Niin, siitä on mun käsi tulee että se pitää niinku, aika niinku yhteen saada se pam, pam. Ja sitten tämä käsi on tässä, niin sit sillä se on helppo niinku osua tähtää se, koska sä mietit vaan omaa kättä, että se on niinku motorisesti aika helppo. Niin. Yksinkertaisellekin kaverille. Joo, kyllä, kyllä. Sitten niinku toinen tapa sitten, miten saada se sisään, on sitten niinku, jos mä teen se kädellä, joka on sisäpuolella, niin sitten sama tekniikka, että ne mun mielestä kannattaa alustaa kyynärpäät niin, polvilla, koska silloin se avaa se paikka. Niin sit sama, että ihan sama kumipäin on kädet, mutta nyt tällä kanssa, niin wop, ja tässä vaan nostaa tämän. Jos sä saat tämän niin kuin vähän niin kuin wop, niin sit nostaa tämän kiinni. Eli täältä voi nostaa niin polviin, niin sit saa sieltä tehtyä sen kyynärpää aika helposti. Niin kuin, ja toki sama, että tässä niin kuin, se voisi vähän niin kuin avaa ja sit sisälle, mutta toisaalta on niin lähellä jo. Niin. Ja sulla on aika vaikea estää tätä liikettä. Mut sit just jos mä lähden tekemään sitä suoraan. Aivan, siis mä aivan, niin. Mut sit kun vähän niin kun tekee polven sisään, niin sit se aukee se paikka. Yhden mitä mä huomaan, että sä et yritä mua satuttaa, mut sä et myöskään yritä lyödä mua kuoliaaks. Joo. Jolloin sit se, jos se vaikka ei menisi ohi, niin eikä ole niin, että sä pyörit ite ympäri. Ei, tavallaan ei. Riskianalyysi on sille, että onnistuu tai ei, niin mitään vakavaa itse. Joo, kyllä, kyllä. Joo, ja sekin on miten, you know, sama kuin lyönneissä, mitä itse opettaa, niin että pysyy pystyssä, ettei lähde tänne. Sitten kun näkee niitä hienoja kyynärpäät, sitten kun se ei osu, niin sitten ollaan itse aika huonossa paikassa. Niin se on tosi tärkeää. Ja nyt miten huomaa, kun mä puhun just siitä, miten Thaimaassa vedetään niitä kyynärpäät, niin mähän liuutan sen, niin kuin wow. Et silloin pystyy vetämään niitä turvallisesti myös treeneissä. Mutta se vaatii aika paljon, että sen pystyy tehdä. Joo, ja aika hitaasti pitää tehdä, ainakin aloittaa. Joo, ja sitten silleen, että se on kontrolloitu. Että sitten just sellainen, että jännittää. Sitten se tulee sellaisia, sitten tulee niinku loukkaantumisia. Hei, tämä nyt menee vähän ohi tuosta pelkästä kyynärpäästä, mutta tämä positio, missä sanoit itsekin, tämähän on vapauttelussakin ihan tuttu positio. Kyllä. Ja ihan niinku, vähän niin kuin kreikkalais-roomalais painiskit on underhook ja overhook, samankaltainen tilanne. Niin, jos siinä itse puristaa ihan hirveän kovaa, niin silloinhan se toinenkin puristaa hirveän kovaa. Ja se on aika vaikeaa. Niin mä huomaan, että sä pidät otteen aika rentona, niin, joo, sellainen. Tietenkin valmiina, mutta sä et kuitenkaan yritä niinku pelotella mua, ja mä en ole ihan sillä tavalla. Ja se on ekologinen. Niin, niin. Silleen, että se, että just jos mä oon kiinni, niin. Ja se on tämä, niin nyt mä kulutan itteni, että vaikka ei tässä tapahdu mitään, niin mä väsytän itteni. Että klintsissä, niin kuin painissa, sun pitää löytää sellaisen asennon, että sä oot vahva, mutta se ei ole kuluta. Niin. Silleen, että mua ei horjuteta tästä, mutta mä en käytä energiaa. Ja sitten totta kai, sit, jos haluaa tehdä jotain, niin sit käyttää sen aivan. Niin kuin voimaa. Aivan. Ja silloin kanssa se on sama, just jos mietitään horjutus, menee taas vähän eri, että nyt jos mä oon näin, kiristän ja nyt yritän, niin et sä lähde. Mutta sitten jos mä oon rento ja sit puristan, niin sit sä lähtee. Että sekin on kanssa niinku tosi tärkeet siinä. Se on hienoa, kuinka nämä niinku tavallaan, no ihmisellä on kaksi kättä ja kaksi jalkaa ja se fysiologia on aina sama, niin nämä samat
säännöt pätee aina kaikki. Et harvoin on satasen juoksen. Niin, no, niin. Tyyllä tällä. Jos katsot, kun se lähtee, niin posket heiluu, että ne on niin, niin rentona. Niin kyllä, on niinku kyllä. Samaa sääntöä. Onko tässä jotain semmoista isoa riskiä, mitä siitä, mä äsken sanoin, että se ei näytä hirveän semmoiselle vaaralliselle, että jos se epäonnistuu. Onko jotain, mitä siihen pitäisi kiinnittää huomioon, mutta toi ainakin vaikuttaa sille, että jos se lyönti osuttaisi, toisen kädet on siinä välissä, niin me ollaan edelleen siinä samassa paikassa mitään semmoista suurta riskiä, että ellei toiselle tule paha mieleen ja se lyö takaisin. Niin, no niin, se on varmaan suuri riski, että toinen vihastuu ja tekee jotain sulle takaisin, mutta ehkä just se, että jos sulla on tämä, että sä pystyt niinku estämään tämän hyvin, tai esimerkiksi sillä, että sä pystyt nostamaan tätä kättä vähän tänne, niin sit se ei mene. Joo. Et, mut sit tämä menee ohi. Niin. Ei siinä oikeastaan ole riskiä. Tämä on aika turvallinen tekniikka lyöjälle. Mä oon miettinyt monesti ja usein sanon sitä, että yksi asia, mikä pitää muistaa kyynärpäät lyödessä, on se, että yleensä kun sä lyöt kyynärpäät, niin toiset oikeasti alkaa harmittaa sillä heti takaisin. Joo, joo, kyllä. Siinä, sillä hetkellä, kun sä avaat sen pelin, niin, joo, niin olla valmiita, kyllä, kyllä. Että se tulee takaisin. Se on sama kuin pysäri päähän niin, mun mielestä. Niin. Siinkin on silleen, että jos toinen vetää, mä oon kyllä parissa, mä oon vähän niin kuin, jos joku vetää sen, niin, niin kyllä siitä vähän niin kuin pakko saada se takaisin. Niin. Niin mä koen, varmaan kyynärpäissä niin kuin matseissa on vähän sama. Niin. Että se niin kuin avaa sen pelin. Niin. Et, okei, äsken vähän lyötiin, potkittiin, tunnusteltiin. No nyt on sit sota. Joo, kyynärpäillä. Nehän on niinku siistejä matseja siinä, kun on. Lyö ne. Kyllä, nehän on niinku viihdyttäviä kyllä matseja just. Mutta tavallaan että siinä pitää muistaa se, että nyt kun mä lyön tänne, että jos tää ei niinku tee merkittävää tuhoa, niin todennäköisesti se siellä voi olla jo takas kyllä, seuraavassa kyllä tilanteessa. Joo. Kyllä, joo. Ja sit niinku kans niinku tää sama niinku vetotyyppi, jos otat niinku ottavaa sen, no me ollaan täällä. Niin sitten just, että treenataan, ainahan aluksi treenataan tää kyynärpää. Tästä niin kuin suoraan. Mutta tämä on niin kuin tosi kaunis niin kuin ajatus, mutta tämä ei osu. Tämä ei vaan osu silleen, että sulla on se pädi siinä, mihin lyödään, niin kuin harrastajan mielessä lyödään, niin, on hyvä, joo, niin se on hyvä treeni. Mutta sitten, jos haluaa osua sen, kun sulla on kädet tässä, niin mä yleensä nyt aika paljon niin kuin näytän sen, jos mulla on pädi, niin mä pidän tämän tässä. Eli aina kun vetää, niin, että kun vetää sen niin kuin, kyynärpään niin kuin sparrissa tai niin kuin, jos pädeissä kanssa, niin se on tällä liikkeellä. Niin. Eli sä opettelet tekee tilaa sitten. Joo, kyllä. Et se niinku aina, ja sitten se on, että se on yksi yhtenäinen liike. Et se ei ole pam, pam, koska silloin sitä ei tehdä. Vaan se tulee aina niinku yhteen. Ja sama sitten niinku toisinpäin. Niin. Ja sitten aina askeleella sisään. Koska niinku jos ollaan harvoin, me seistää tässä niin, pitkään. Niin, niin, ja sitten ollaan painimassa. Niin, kyllä. Että sitten et kun mennään sisään, niin se on aina askeleella sisään. Ja sitten, että sä otat sen käden pois samalla liikkeellä. Niin se pelaa sen paikan. Ja sitä niitä voi aina niinku hämätä sisään kanssa. Silleen, että jos sulla on täällä, niin, jos mä teen sen etukäden kyynärpäällä, niin pysärillä, pap, sit woppi, pam. Tai sit jos mä teen sen takajalalla, mä voin potkasta, niin, sit se voi ottaa niinku askeleen sisään. Jep. Pam. Mutta se käsi pois alta on niinku tosi tärkeää. Niin. Ja itsellä on tää ollut nyt se lempi kyynärpää, kun mua on monesti osunut sen matsissa. Tähän on aika pitkä. Joo. Sun on kohtuullinen, no tietenkin meidän pituusero on merkittävä, vaikka mä oon varmaan 15 kiloa painavempi, niin sun on aika helppo niin kuin lyödä ylhäältä alaspäin. Mä oon miettinyt myös sitä näin, että sit myös nämä niin kuin keskeltä tulevat kyynärpäät, niin kuin sä näytitkin tuossa etukädellä, niin ne on ehkä vähän laiminlyöty. Kun niihin ei saa niin paljon voimaa, niin ei aika vähän käyttää niitä. Kyllä. Et tavallaan niin kuin, kun sä näytit tänne, että sä astut etumaisella ja näin, että sehän ihan yhtä helpostihan se tulee niinku pienellä nostolla tosta, mutta sehän vaatii sen askeleen. Joo. Joo, ja niissä on varmaan se, mikä on itselle tärkeä, tai se, että sä työnnät sun olkapää eteen. Joo. Sama miten niin kuin mä oon opettanut lyönteen, että sä lyöt sen olkapäällä. Ja nyt jos se jää tänne, niin se on tosi lyhyt, että se niin kuin, että saa sen olkapään työnnettyä eteen. Ja se olisi ehkä enemmän niin kuin vastatekniikka niin, se kyynärpää. Että jos sä niin kuin lähdet niin, että jos sä otat vaikka koukun tuolta, niin bam, siihen vastaan. Et sitten, tai sitten se on kyllä kans, pääsee sisälle, niin vaikka jabi, bam, ja sitten sisälle. Mutta se ei ole kyllä mikään tyrmäävä lyönti. Mä oon muutaman kerran sen kyllä osunut matseissa. Mä oon saanut itse asiassa veki yhdelle tyyppi. Mutta sekin oli niinku vähän niinku vahinkoa. Niin, et se, niinku, et se on enemmän niinku wop, ja sitten mennään kiinni. Tää on pakko vielä sanoa, että koska sä näytät noit tolleen vähän niinku puoli huolimattomasti, niin yksi asia, mikä mulle pistää silmään, mitä mä pidän arvokkaana, on se, että kun lyödään kyynärpäällä, ne on loppujen lopuksi semmosia liikkeitä, että sun käsi ei nouse hirveän korkealle, jos mä vaikka sattuisin lyömään, niin sulla on edelleen se suojaus siinä, että se ei ole mikään no kipparikaalle tyyli. Niin, mutta siis silleen, että et kyynärpäässä liikehän voi olla aika lyhyt, ja sä puhut olkapäästä, ja sä puhut askeleesta, ja tuosta voimaa, eikä niinkään, että se on vipunasto tai mitään tavoin. Joo, ja nää lähtee samalla jaloista ne lyönnit. Ajaa.
Niinku, siis, että niin, sä niin, niinku tästä. Niin. Tai sama, jos mä lyön takakädellä, niin se on tästä. Liikkeestä. Se on niinku tosi tärkeetä siinä, että sit monet, niin sit siellä lyhyt. Mikä on se eka asia, mitä sä opettat, tai no sä jo näytit, että kun lyödään pädeen, niin mitä lyödään. Mutta jos sun pitäisi sanoa joku semmonen hyvä vinkki, joku haluaa opetella kyynelpäin, niin olisiko jotain semmoista yleistä, tai yleisiä hyviä nyrkkisääntöjä? Nyt pistät paha. No, joo. Et ranne sisällä. Mm. Silloin saat sen, ja sitten että se olkapää menee eteen. Monet lyö sen niin kuin näin, niin kyynärpään sitten tää on tosi lyhyt. Eli lyö ne niin kuin kääntää sen käden näin päin, ja sitten yrittää pitää hartian rempon, niin sitten se on mahdollisimman pitkä tää. Koska kyynärpää on muutenkin tosi lyhyt tekniikka. Mm. Sitten jos sä jännität se jää vielä lyhyemmäksi, niin sitten se ei varsinkaan osu. Et kääntää sen käden, ja sitten kädet on auki. Koska silloin sulla on yläkroppa rento, että jos sulla on kädet näin, niin se on tosi vaikea saada. Et mun mielestä se, että kädet on auki, niin sitten pysyy se rentous yläkropassa paremmin ja saa niitä osuttua. No, tämähän on hyvä päättää. Eikö se ole? Kyllä, kiitos.